vähän matkaa saada ihan videokuva. Vähän läheltä kuvattua. Tuulimatkassa jälleen. Todistusaineistona Meijon hiukset, jotka tuuli heittää naamalle. Tämä ei ole mitään feikkikuvaa, missä mä vaan heilutan kameran näyttää, että niin kuin oltaisiin maastolenkillä, vaan koska minä huohotankin tässä, niin minä todistettavasti kävelen tässä Enskan rinnalla. Omaa pärstääkin yrittää vähän kuvata. Summa mutikas, en tiedä tuliko sitä vai mitä tuli. Kuolastettu paidan rintaus. Oiskohan se nyt mennä kops sillalla eikä tunnu missään. Rauhallisesti mennään. Hienosti. No.